Tuotko sinä niitä nauloja? Kyllä minä tuun naulat mutta jos pyhänä pidetään, niin päässee meidän Petteri niin mukaan se. On se Petterin lomi? Se on lomilta silloin pyhällä. No pidetään. Minulla ainakin sopii. Hyvin. On se rukissa niin päässä. No siellä se on aliupse. Tulee ja hyvä. Aliupserin vasta. Komentaja Aids. On Raukissa sitten. Niin silloin Eero, Rutti ja Raukki. No niin silloinhan mökilottaa ja hujautetaan sen joukolla kassaan. Sitä Heikille ja Irmalle jo puhuinkin, että tehdään silloin. Eiköpä me aleta, pojat? Aloitet. Se varsinainen assi, mitä varten me ollaan täällä, teimme ihan jonnin jotta. Eikäpä Sakke hakemaan se syyllinen sissä. Niin päästään aloittamaan. Kerttu valmiita siellä. No niin. Sieltä sitä nyt tuua. Äläkä istu siihen. Seisot siinä paikassa. Emäros. Ja tuonne kato. Nuorison villitsijä numero 1. Siinä sitä ollaan nyt. Varmasti tiedät, minkä taata ollaan sinut tänne kuhtuttu. Ettes häppe, pyi. Pyhäpäivänä aikuisiin miehiin juoksutetaan kylmälle talolle paleilemaan tuommoisen kollin takia. Kyllä oot niin hävitön miehekseen, että tekis mieli heti hivautta. Sanoppa nyt sitten selvyyden vuoksi, Kerttu, mikä se on tämänkin istunnon motivaatti. No tämähän se on tämä liiterin poltto. Liiterin poltto, tiiä se, mulukku. Silloin kun me vetällä oltiin hyvässä uskossa ja riistaa sinullekin oltais siitä jaettu, niin sinä kelevoton meet ja poltat liiterit. Häppi, mutta miten siitä on tuommoinen mulukku tullut, kun isäs ja äitis on kunnon miehi. Isäs makkaa kippinä kotona ja sinä mukaan kehtot sille motskarilla hakki eläkerahat kuule. Ja siellä istut osulassa kaljo ja pihvi vehet. Etes häppä, kyllä minun tekis niin mieli kuule. Kypärättäkö tulit? Siltä näyttää, kun tukkakin palana noin punaiseksi. Ajetaan 1000 ja 100 ja 80 lätkä pitää olla persissä silloin, kun ajetaan. Eikä sulla ole korttikat tietenkään. Postikortilla ajellet sen, mikä äitis lähetti sieltä sairaalasta. Sekin kippi ihminen, että minun alakkoon niin sitten jotenkin kortteettava asia. Helvetin kikolo. Se on ruokotkin jättänyt maksamatta. Vuosikaudet me ollaan tätä peliä katsottu, mitä se on pitänyt. Ei mitään rotia. Maksa ruokkos, me töihin senkin hunsvatti. Sä panna meidän Anneliin. Sinä kiellät sen tietenni. Helvetin kukko. Minä kysyin Annelilta viimeisen yöjuksun jälkeen, että onko tullut oltu. Se on kunnon tyttö, se on tullut minun. Se katsoi minun silmiin sootana ruoto pystyssä sanoo, että kyllä, hien on panna minua. Nyt jos se paksuksi pamahtaa, niin millä se elätät sen kersan? Kuka se elättää? Mitä? Mennään etti käsi. Nyt me annetaan sulle mahdollisuus puolustautua, mutta sinä enää avaa suutas. Niin on rumakin tullut nokka kuin mustalaispoika kontu. Ilkki katto, seiso suorana siinä. Ne annetaan nyt Jyrylle puheenvuoro ja Markku, sinä saat hetken puolusta. Helvetti. Tässä joutuu niin nolo-asemaan. Sano. Joutuu tässä niin nolo-asemaan, kun tuttujen miesten silmiä alla joutuu tuommoista perkeleen ketkua puolustamaan. Sano. Kattiko pää on kuin humpukipanun kylki. Että häviät saatana ja huivi kaulassa tullaan. Tällä on lähes armeijaa käännettä tietenkään niin. Että kun pikkupoikanakaan mitään muuta mielessä kuin koronapelit ja muut, kun toiset on partiossa. Semmoista tässä joutuu puolustamaan. Kato nyt! Jyryllä meit silmissä. Joudutaan tässä koko porukka sinun kanssa nyt häppeenä. Niin pahana syön kylmänä kunnon miehiä täällä istuu ja ihmettelee, että tuollainen hunspatti meidän kylällä täällä mitään jää. Sinä teitä akkoja perkele potkureita kaavat ja liikennemerkit kaavat ja sotket niihin kaiken maailman hässäkät ja piirtelet. Tuollaista tässä puolustamaan syyllinen se on, eikä mitään muuta, että minä parempi sano, kun minä tenttaan niskaan mitään, kun ne avokämmenellä, niin kyllä loppuu se. Ihmeellinen mies, kun täällä pitää jöitä. Sakari, onko sulla mitään sanottavaa? Mitä on, että täys paska.
Ei sillä mitään, ei muuta kuin vaan. No nyt mä ruvetaan valmistelleen tätä oikeuden päätöstä. Jyry kokoontuu nyt! Että piti meidän kyllä syyllinen saada. Mistä vähän puhuttiinkin etukäteen. Pahimman jälkeen langat. Ja se on selvähän se on, mutta... Assei selvä Jyry Turpakin, myö tiedätsiä, niin voitais panna sinut meille leivälle 10 vuotta, jos mitään vielä, mutta myö annettaan nyt vielä isänsä äitteistakki armon käyvä oikeudesta. Murhamies. Myö pannaan niin, että kuule, painettaan sillä tavalla villasella, että me pannaan sinua turpaan nyt tuossa pihalla. Saat selkkää oikein miehen käestä. Äläkä virpuiles. Minä kehtaat. Niin. Oikeuden istunto on päättynä, selkäsauna voi palata. Saahan kiinni siitä. Saatanan poika. Ja voin putkia ottaa, katon vielä Haiman seutuville, niin...